Nyt päästi ilmanvaihtokoneen viimeiset savut. Mitäs sillä olisi tehtävissä? 30 vuotta vanha kone. Puhalin hajos perhana, hirveä savu. Ruvetaanko vaihtaa puhallinta? Kohta menee varmaan piirikortti. Mitä muuta voi mennä? Vanha kone. Ei me aleta sitä korjaamaan. Laitetaan uusi. Uusi kone siis hankittava. Mistäs niitä sais? Asentajilta ja asiakkailta on kuullut paljon hyvää sanottavaa Hiitko Finland Oy:stä. Katsotaan millainen valikoima heillä on. www.hiitko.fi. Tuotteet, pienet fleksit ilmanvaihtokoneet. Siellä on erilaisia malleja. Vaakamalli, missä on kanavalähdet päissä, eri kokoisia. Sitten on pystymalli, perinteisempi. Kokeillaan tuommoinen Flexit Nordic S3. Korkea lämmöntalto, vyönsijoitusuuden hiljainen. Flexit Go-sovellus, eli pystyy puhelinäpillä ohjaamaan ilmanvaihtokonetta. Se on käteen. Sisäänrakennettu kosteusanturi, eli tehostaa ilmanvaihtoa. Silloin jos saunotaan tai kylvetään paljon, niin se on käteen. Ilmamäärät on sopivat. Otetaan tommonen. Ja siihen tommonen Flexit Nordic ohjaanpaneeli. Yksinkertainen, hyvä käyttöliittymä ja hyvän näköinen. Mennään niille. Vanha ja uusi sukupolvi. Siinä olisi vanha nyt irrotettu ja uusi fleksitti vieressä. Niin kuin varmaan videosta näkee, niin on hirveä ero sukupolvessa. Siinä on noin 40 vuotta ilmanvaihtokoneen kehitystä välissä. Jos katsoo tuota vanhaa konetta, niin sehän on perustyypiltä ihan erilainen ristivirtakenno. Hyötysuhde ehkä noin 45% vuodessa. Vuosihyötysuhde Flexitissä 83. Aivan jäätävä ero. Puhaltimet on vanhassa vaihtovirtapuhaltimia, uudessaan tasavirta EC-puhaltimia. Puhalin sähkön kulutus on noin 1/3 tästä vanhasta. Vanhoissa koneissa oli ennen vanhaa semmosia niin kuin, oikeastaan niin kuin karkea suodattimia. Hyvin pitkälti noi ilmanvaihtokoneen suodattimet, että ne ei niin kuin esimerkiksi siitepölyä suodattanut ollenkaan. Niin nyt jos katsotaan uuden koneen suodattimia, niin EU7 suodattaa siitepölyt kaikki. Tuloilman laatu on ihan erilainen. Tämä on niin kuin huomattavan paksukin. Koneiden tiiveys on ihan erilainen. Uudet koneet tietysti testataan nykyään, että se tiiveys pitää olla. Sitten Flexitissä on yksi älyttömän hyvä puoli, mitä millään muulla konevalmistajalla ei Suomessa ole, en ainakaan mun kokemuksella, niin ei ole vastaan tullut. Tämän koneen saa asentaa kylmälle ullakolle. Ihan täysin ilman eristeitä. Mulla on omassa talossa ilmanvaihtokone ullakolla pyörinyt jo monta vuotta ilman eristyksiä. Odotapas toinen varaparu pieni hetki, katsotaan tätä mun ilmanvaihtokonetta välillä täällä vintillä. Tosiaan, olisiko noin 8 vuotta pyörinyt Flexitin ilmanvaihtokone täällä vintillä. Niin kuin näkyy, täällä on pärekatto päällä ja koneessa ei ole mitään eristyksiä. On hiljainen, ei sitä juuri edes kuule tässä vieressä. Mulla pyörinyt yötä päivää siis monta vuotta ja ei ole kertaakaan mitään jäätymisongelmaa ollut. Ja hoitaa tehtävänsä. Mä sanoisin, että silloin kone on hyvä, kun se tavallaan sä et huomaa sen olemassaoloa. Pitää sen ilman raikkaana ja hoitaa sen mukisematta. Flexitti on sellainen, pystyy luottamaan. Asennuspaikkahan on tällaisessa vanhassa talossa aina. Voi olla työläskin. Mäkään en halunnut tonne alakertaan konetta
parista syystä se, että sinne ei oikein olisi saanut kanavistoa järkevästi tehtyä. Ja mulla oli ajatus, että mä hoidan kaikki omat kanavoinnit täällä Vintin kautta, niin se oli taloudellisempaa laittaa se konekin tänne, niin tulee mahdollisimman lyhyet vedot, jäte- ja ulkoilmakanavat. Ne lähtee tästä koneen päästä tuonne toiseen suuntaan ja sitten toiseen suuntaan lähtee tulo- ja poistokanavat. Kone malli sattui just sopivasti tänne, makaava malli. Menee tuohon kattoristikoiden tai näiden kattoparrujen tuohon väliin, just sattui sopivasti, niin siihen kannakkeet ja kone siihen paikalleen. Helppo käydä tästä huoltamassa, salvat auki ja luukku kääntyy. Mekanismi on kaikissa Flexityn koneissa alkaa sama, että pyörivä kenno, sit on puhaltimet, suodattimet on helppo vaihtaa tosta tommosilla pikajutuilla vaan auki ja vanha pois ja uusi tilan. Tää on ihan kuivan näköinen talven jälkeen, ei siellä ole mitään sen näköistä jälkeä, että olisi niinku vettä edes ollut tuolla koneen pohjalla missään vaiheessa. Se on ihan täysin kuiva. Saranoitu alareunasta, luukkuja on erilaisia. Ja koneita on erilaisia. On olemassa näitä makaavia malleja. Sitten on ihan noita pystyasenteisia, niin kuin nyt ollaan tuossa toisessa kohteessa asentamassa. Se näissä uudemman mallin koneissa kannattaa muistaa, kun vaihtaa tuommoisen vanhemman koneen tilalle, mitä nyt ollaan tekemässä, niin hyötysuhde on niin kova, että se laskee jäteilman lämpötilan reilusti pakkasen puolelle. Niin vanhoissa koneissa ne lämpimän tilan puolella olevat eristykset saattaa olla vähän puutteellisia, niin niihin kannattaa kiinnittää huomiota, koska se kylmä ilma, mikä tulee tai kulkee siinä kanavassa, niin se kondensoi muuten siihen putken ulkopinnalle, jos se eristys ei ole kunnollinen. Sitten se hikoilee rakenteisiin. Niin tämän hyötysuhteen paranemin senkin johdosta, niin ne kannattaa käydä vähintään läpi. Ja sitten kun konetta vaihtaa, niin tietysti on hyvä tarkistaa se kanaviston eristys muutenkin. Tulo- ja poistokanavan eristys ei ehkä niin akuutti ongelma on. Lähinnä se huonontaa vaan sit hyötysuhdetta, jos esimerkiksi poistoilma pääsee jäähtymään tälleen ullakkoasennuksessa, jos se koneen tai kanaviston eristys on huono. Lämpökamerakuva otin tuossa talvella tästä koneesta tällä Vintillä. En tajunnut sitä tallentaa silloin, mutta lämpökamerakuvasta nähdään, niin tämä nurkka, missä lähtee niin kuin tuloilma ja täällä on jälkilämmitysvastus, niin tämä oli noin pari astetta talvipakkasella lämpimämpi. Muuten koko kone oli lähes tulkoon niin kuin tämän tilan tai rakenteiden tai ilman lämpötilassa. Eli käytännössä tämä koneen eristys on tosi hyvä, mikä niin kuin puoltaa sitä ajatusta, että sen pystyy laittamaan ullakolle. Joko heräsi kysymyksiä ilmanvaihtoon tai ilmanvaihtokoneisiin liittyen? Käy jättää kommentti ja muista laittaa kanava tilaukseen. Jatketaanpa videon parissa. Mut lähdetään katsoa, miten asennus edistyy siellä toisessa kohteessa. Ja se, että nämä Flexityn koneet, nämä ei vaadi ollenkaan kondenssivesiviemäriä, niin ehdottoman kova valtti saneerauskohteisiin. Saneerauskohteessa, kun se kone voi laittaa Vintille, varastoon, ihan mihin taas, missä ei ole niin kuin viemäriä, niin normaali ilmanvaihtokonetta sinne ei pysty laittamaan sen kondenssiveden viemäröinnin puutteen takia, mutta tämä ei rajoita sitä ollenkaan. Eli kylmä tila ja niin sanotusti kuiva tila, missä ei ole viemäriä, niin ei mitään ongelmaa laittaa tätä konetta. Hiljainen, se nähdään tuossa videolla kotvan kuluttua, niin älyttömän hiljainen käyntiääni. Ei sitä niin kuin käytännössä kuule, kun vieressä seisoo, että se kone on päällä. Osittain johtuu eristetyistä paksusta seinistä ja tietysti noista EC-puhaltimista, mitä nykyään käytetään. Ja sitten se, että koneessa on niin kova hyötysuhde, että käytännössä isoa jälkilämmitysvastusta ei tarvita. Tässäkin on hyvin pieni jälkilämmityspatteri ja se riittää. Heti hypättiin syvään päähän koneenvaihdon kanssa vanhassa koneesta, kun katsotaan, niin kanavalähdet on koneen sivuilla. Kolme tuloa, kolme poistoa. Sitten on toisella puolella raitis- ja jäteilmakanavan liitokset, kun uudessa koneessa on kutakin vain yksi ja ne kaikki on koneen päällä. Se vaatii vähän askartelua. Lähdetään katsoa, miten se onnistuu.
Taas on yksi vanha talo pelastettu huonolta sisäilmalta. Jos koet, että sun omassa talossa asia on ajankohtainen ja haluat asiaa muutosta, niin olehan yhteydessä Hiitkon myyntiin, niin sieltä saat apuja. Tämä video on nyt tällä kertaa tässä. Kiitos tosi paljon, jos katsoit. Palataan ensi kerralla. Moi!